Sono la pe. Mi mana kau main, mana kau main balik? Tak kira. Mä en jaksa. Mä en tiedä mitä tässä on yhden leivitys. Mä tulin mä pätki. Antaa pätki, mä en jaksa enää. Vittu sä et. Jos pätki, niin pätki. Sit pätki. Ei, mä en vittu jaksa, sä et.
Patrick Leico. E va parlato Patrick Leico, vittù. Cosa me ne faccio a sta ora? Ho trovato un hetk. Ora mi fa ora dos. Ennek egy auton akarja. Hát kívva. Amikor nem tolja, nem tolt. Tehát a Petké, én nem szabad fazni, mert Petké, én is nem ütni a Petké, mert nem kell állni, mert nem kell állni, mert nem kell állni. Ez egy atomi vak. Rick. És work. No working. Kodatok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 od
Joo, tääkin näkee, tääkin pätkii. Mutta nyt kun nyt tääkin pätkii. Mitä tää on? Tää on ikään vielä. Rikki. Tääkin pätkii. Ei toimi. Nyt ei todista. Nyt ei todista. Ei päätä sitten noita. On oikein toimi. Ne on rikki. Ne on pätki. Entä mitä?
Vi tomo se mai parlato. Which ой, Пашка.
Ah, no bajka. Ej, jest na jajo. Täytyy vaikka laittaa juttu hoitoa päättää, että toimiks se peli, toimiks se yks peli huomenna, että se pätki. Sillä juu tehtää tämmöntä tehtää huomenna. Huomenna palataan Street Fighter pelän ja kakkala kun ylkakkala kalenterissa. Niin mä ajattelin, että mä voin kokeilla, että voisi kokeilla, että voisi kokeilla, että toimii, että kokeilla, että tuo toimii, niin toi toimii, ettei pätki. Ja ihan hyvä testaus. Kokeilla, että haluaa kokeilla yhden, että tehtää pätki. Mulkaa täällä. Reptile. Täällä on hiiri, mä en voi nukkua vielä, kun hiiri, voi nukkua, hiiri, mä en nukkunut viimeinen ollenkaan, jumalta, mä en nukkunut ollenkaan. Vittu! Reptaili. Mitä
ハハハハハハハハハハハハハハハ。ごめんな。ただただただただ作成されてる。あ、よ。頑張れ、アック。ねえねえ、トイトルプ。はめはめせ。これはチャンチ、これはチャンチョンゲル。
Kokalan tuota. Ai, jätkä luokas. Jätkä. No voi vitun vittu. Bitch man. Häpäs. Voi nyt jotta. Mä en vaikka. Kuka mennä? Kuku.
De que no tenemos tutorial. No, me llamo. Yo, ahí está de pagar. Todo más roto. Tätä me kokeilla vähän pikkasen tuota Street Fighteria toimii, koska se jossain tästä paljon, niin... Ja sitten mä palaan huomioon, että toista huomioon tätä Street Fighteria pelejä. Ei, siinä on aloittaa Street Fighter 2. Aloittaa Street Fighter 2. Nessin pelillä. Ja silloin Nessin pelillä aloittaa huomioon sitten Street Fighterilla. Mitä vittu? Ei tosta pääsee. Ei tosta. Mitään. Tapaamut. Mä tapaamut, ei mulla tehdä mitään järkeä enää. Tapaamut. Kiitos. 0 elämää. Mitä tää pääsee, ei pääse. Paska peli. Muutama sanoo. Nyt mä taas nyt tässä yhdessä menetään meitä perkele tossa. Tossa pitää muistaa toi. Kakata nyt! Ei pääse. Just pääsi. Oho! Just pääsi. Sopi kohtiin, mä kuulen kummiskin. No niin, mä sanoin, mä kuolen. Ja mitä mä eikin? Ja alusta. On muuten hyvä peli, mutta en mä tiedä mitä tää palataan. Muuten kaikki näkyy vittu keksii satan. Onko tää peli jolla mulla asiat? Mutta on niin tuttu näkyy peli, mä uskon. Että se peli täytyy olla mullakin ollut. Olikohan tää... Muulla kekuun. Mä en ole mitään hajoa. Kato, mä pääsin. Oho. Kato, se on seuraavaksi. Kukkuu, tytytyy. Oho. Voi vittu. Oho. Voi jumalauta. Oho. Oh my god. Next. Mä pääsin. Voiko mennä? No just niin. Voinko mennä vittu? Kun mä kuolen kohta. Ei vittu! Vittu! Ja alussa taas. Mä en enää jaksa. Alusta aina. Vittu mä en enää jaksa. Nyt vittu loppu. Perkele.
Kaikilla tulee tapahtua toimittaa riippuutteiden muut. Tätä riippuutteiden, riippuutteiden. Kuten kaikilla tulee riippuutteiden ihan virottuus. Toimiiko tämä riippuutteiden? Sitten pätkii. Kato toimii. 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 Joo, hyvä. Mä kokeilen tämän yhden kenttä. Ihan testiksi. Ei kokeilen yhtä kenttää. Ihan vaan testiksi. Tämä toimii. Mä ihan kokeilen yhtä kenttää. Ihan vaan yhden kenttää. Tätä vaataan huomenna. Sitten joulukaan kalenterissa. Kokeilla hakkaa hyre. Hakkaa hyre. Hakkaa hyre. Äijä. Oh, Jukken! Hei, he mun nappaa, tuu tänne. Sä saat selkääs. Hyvä kerran, siis sitten se on vielä kerran. Sitten lopettaa. Huomenna tätä sitten on jo kalenterissa. Kaikkea näitä, mitä olisin näitä siirpaat peräjä. Katsotaan, aina eri jahmoja läpi. Huomipataan tällä läpi, huomipataan tällä. Sitä se pääsee toisella olipataan toisella muulla hahmolla. Kato, favorit. No joo, eikä riitä. En jaksa. Joo, tässä oli tää tämmönen harjoittelukokeilu, että huomenna otetaan sitten Street Fighter huomenna sitten. Sitten Street Fighteria. Mutta nyt kaikille oikein hyvää jatkoa ja nähdään huomenna Street Fighterin pelien parissa. Moi!